Arvoisa yleisö, tervetuloa Pohjois-Karjalan ammattiopiston Lieksan muotishow. Henkilökuntamme esittelee teille ammattiopiston muotia. Saamme nähdä, millaisia vaatimuksia erilaiset toimenkuvat asettavat työasuille. Olkaa hyvä. Sähköala on erittäin vaarallinen. Sen vuoksi sähköalan opettaja ottaa turvallisuusasiat huomioon pukeutuessaan. Joskus kuitenkin vahinkoja sattuu. Toimistotyöntekijän asu kestää papereiden pyörittelyn. Toimistotyöntekijä onkin näppärä paperipinojen käsittelyssä. Siivouspalvelun työntekijää tarvitaan aina tilanteessa kuin tilanteessa. Aina joku kämmää. Liikunnanopettaja joutuu taipumaan aina uusiin suorituksiin. Asu mahdollistaa pompottelut, spagaatit, spiraalit ja piruetit. Ja tää on aplodien paikka. Catering-alan opettaja rakastaa ruoanlaittoa. Hän ohjaa lempeällä kädellä opiskelijoita gastronomiseen maailmaan. Prosessialan opettaja kouluttaa työntekijöitä teollisuuteen. Asuun pitää olla sellainen, joka kestää monessa liemessä keittämisen. Matematiikan opettajan asuksi riittää, että muistaa laittaa jotain päälle ja että muistaa tulla töihin. Kummallisista, jotka päässäni pyörin päivän perään. 24/7 yhtälöitä ratkoon. Yöllä unissa, aamulla kun herään kerran. Mä luulen, että vastauksen löydän tarkistettaessa vasta kun virheen huomaan. Miten ikinä pystyn tästä selvää saada ja täydellisen ratkaisun maalin luomaan. Elämä on matematiikkaa ilman logiikkaa. ATK-tukihenkilön riittää asiaa. Puhelin soi jatkuvasti ja hommat hoituu. PKK yhdessä, kuinka voin auttaa? Koulunkäyntiohjaaja on kuin kameleontti. Hän vaihtaa väriä, luokkaa ja oppiaineita monta kertaa päivässä ja sopeutuu aina uuteen opiskelijaryhmään. Sä vain teet mikä kerkeet, otat vastaan kaikki ne haasteet, joka suuntaan.
Liiketalouden opettajat ovat kautta aikaan olleet hurmaavia ja näpsäköitä smart casual-tyyppejä. Autoalan opettaja tekee siistiä sisätyötä, mutta joskus siinäkin suttaantuu. Sosiaali- ja terveysalan opettajana suun perinteitä kunnioittava sisar Hento Valkoinen. Päivällä oli toinen mieli, töihin hoitaja pieni ei kiinnosta paljoa työssäkin ilmoittelujään. Riemu valtasi heidät, riemu valtasi heidät, kaikki luonnut sairaan muikalla. Vaikka kieltenopettaja pystyy katsomaan maailmaa myös sinivalkoisten lasien läpi, on hän todella kansainvälinen henkilö ja se näkyy myös hänen asuvalinnoissaan. Erityisopettaja on lempeä ja ymmärtäväinen, vain opiskelijoiden tukeminen on tärkeää. Rakennusalan opettajan asussa täytyy olla tilaa nikkaroinnille. Aina löytyy jotain korjattavaa ja paikattavaa. Kiinteistöpalvelutyöntekijä työskentelee osan päivästä ulkona. Jos ei ole vielä karaistunut, tarvitsee lämmikettä. Seitsemäksi me sen kaiken teemme siksi vain, koska kulta sä jaksat olla mun oma nain. Mä joka päivä töitä teen, joka ainoa aamu. Seitsemäksi me sen kaiken teemme siksi vain, koska kulta sä jaksat. Keittiöpalvelutyöntekijä härää kattiloiden ääressä. Keittiössä valmistuvat maistuvat herkut koko oppilaitokselle. Metallialan opettaja kouluttaa kunnossapitoasentajia. Sen vuoksi opettajan on oltava moniosaaja. Kaikki on saatava kuntoon, kunnes joku paikka renaa taas. Korjauspuuhissa on mahtavaa. Yhdessä kaiken kuntoon saa. Asuntolaohjaajalle olennaista on opiskelijoiden laadukas vapaa-aika. Pelivälineet ovat aina saatavilla. In the middle of our street.
istuu toimistossa. Kiire on silti koko ajan. Juokseni kukaan ei suu kiinni saa. Menojalan paino kun kiiluttaa. Eikä pelota ei viiruukaan. Kun meikäläinen kiinnoja kiikun päällä. Niitä paunuja letkaa aikojen auki. Painoja viha läpi ainoille vanki. Mut ainakin tiedäsin ja aikani nauti. Ja paineeksi asti on painoni auki. Pakko painava talvi ja jäätävät katseet virteli päästä. Ollaan aina vaan palkinnan näätävän Terveydenhoitajan asu on luottamasta herättävä ja asiakkaita rauhoittava. Verkko-opiston opettajan asusta meillä ei valitettavasti ole tietoa. Hän on mysteerihenkilö, jota kukaan ei ole koskaan nähnyt. Jotan ja ahti sua antajaa. Tervetuloa juhlaamme, arvoisa juhlaväki ja kutsuvieraat.